Onpa mukava rauhallista kuusimetsää. Aurinko tulee kivasti ja koskematon eilen satanut takatalven lumia tässä maassa. Eikä ketään missään. Mä olen tällä kertaa täällä Kuhankuonon reitistön tämmöisellä yhdysreittiosuudella, jolla ei ole varsinaista nimeä. Kutsuttakoon tätä Takalevon kirkon reitiksi. Me jätin auton tuohon Soikeroisten parkkipaikalle, josta alkaa Pirunkirkon patikka kohti pohjoista. Mutta mä en lähtenytkään pohjoiseen, vaan mä lähdin etelänpäin kohti Takalevon kirkkoa ja Särkijärveä. Sinne Särkijärvelle on semmoinen 4,5 kilsaa, siellä on päivälaavu ja semmoinen kiva järvi siinä. Niin pidetään siinä pieni tauko ja tullaan sitten takaisin ja tulistellaan lopuksi vielä tuossa Soikeroisten laavulla ja katsellaan vähän sitä lähiluontoa. Siinä on semmoinen pieni luontopolku siinä laavun ympäristössä, mistä Pirunkirkon patikka alkaa. Tervetuloa mukaan metsäretkelle. Ja tosiaan tässä tulee vastaan semmonen Takalevon kirkko. Se ei ole mikään Pirunkirkko mun käsittääkseni, mutta ei myöskään mikään kristillinen metsäkirkko. Et saa nähdä minkälainen kirkko se on ja mitä siinä on nähtävää ja mitä pystyy päättelemään. Todella hieno tunnelma täällä. Mun mielestä tällä alueella jos kaikkein voimakkaimmin tulee tämmönen kuusimetsän rauha kaikista Varsinais-Suomen talousmetsistä. Ja nyt täällä on vielä tommonen ohuen pilviverhon läpi tuleva auringonkajo, mikä tekee tästä tosi rauhoittavan tästä tunnelmasta, eikä tuule juurikaan. Tekee mieli pysähtyä kuuntelemaan lintuja ja se on hyvä merkki. Tämä ensimmäinen kilometri oli tämmöistä metsäautotietä ja se päättyy tämmöiselle kääntöpaikalle. Ja mulla kesti hetken hoksata, että mistä tää reitti jatkuu, koska merkit on tuolla piilossa. Tästä on niin vähän kuljettu ja nyt on vielä tuoretta lunta maassa. Mutta täällä tosiaan on merkkejä vähän piilossa vaan. Aika tiheään kuusikkoon tää tuli. Ja kiva olla tämmöisessä syleilyssä täällä metsän keskellä. Muuten paitsi, että näistä oksista, mitkä kaareutuu tähän yläpuolelle, niistä tulee kyllä vesipisaroita. Saa väistellä, ettei nyt liikaa kastu. Tuolla on tämmöistä hienoa koivikkoa. Kivasti tulee valoa, vaikka tää onkin tämmöistä tiheätä metsää. Outoa kyllä toi äskeinen tiheä kuusimetsä. Se alue oli osa tuota Raasinkorven ampuma-aluetta. Ja tämä reitti menee siitä läpi, mutta sitten ei ole millään tavalla merkitty siihen, että nyt mennään ampuma-alueelle. Tuonne maastoon nimittäin. En ihan ymmärrä, miten se on mahdollista, mutta nyt ollaan joka tapauksessa tultu ampuma-alueen ulkopuolelle. Tultiin taas vaihteeksi tämmöiselle metsäautotielle. Se on jännä, että vaikka täällä on tämmöisiä tieuria välillä, mikä muistuttaa siitä, että ei täällä mitään erämaata ole, niin kuitenkin täällä on metsän rauha ja tää metsä on ikään kuin pääosassa ja ihminen kokee olevansa vieraana luonnossa. Se on hyvä tunne. Tässä risteyksessä ei ole kyllä merkitty, että mihin suuntaan tämä reitti jatkuu, mutta jos mä oikein luen tätä karttaa, niin tänne oikealle pitäisi mennä. Joo, ollaan me oikealla reitillä. Tässä on merkki. Se Takalevon kirkko tulee ilmeisesti tässä ihan kohta vasemmalla. Katsotaan, onko siinä joku kyltti.
Jaa, se on varmaan toi kalliomuodostelma tuolla, se Takalevon kirkko. Vähän utera silta. 1 3 lankusta on vielä jäljellä. Tää onkin tämmönen valtava siirtolohkare. Aika näyttävä on. Oho. Jos ei tää olisi niin epätasainen tää pohja, niin tähän olisi hyvä yöpymispaikka. Mutta tähän ei kyllä parhaalla tahdolla saa viritettyä mitään nukkumasiaa. Mut hieno paikka. Täältä näkee siis 3 suuntaan ulos. Tässä on tämmönen isompi ja pienempi lohkari, joka varmaankin on joskus ollut osa samaa lohkaretta. Joo, kannatti tämäkin tulla katsomaan. Tämä viimeinen reilu kilometri tuonne Särkijärvelle on tämmönen todella yksitoikkoinen suora autotienpätkä. Mutta toisaalta tässä pääsee niin kuin nopeasti, että ei tämmönen kilometri vielä haittaa. Mutta jos tänne tulee tuolta Lakjärven ja Pukkipalon suunnasta, niin siinä tulee noin 4 kilometriä, eli semmonen tunnin matka tämmöistä köpöttelyä. Mä oon sen kerran kävellyt, niin se on jo vähän tylsä, varsinkin rinkkaselässä hikisenä. Niin. Ja tänne on kivempi tulla siis pohjoisen suunnasta, kun ei ole niin paljon tämmöistä tienreunassa kävelyä. Tässä risteyksessä mä oon ollut ennenkin. Tästä kun kääntyisi oikealle, niin tonne jatkuu Kuohakounan reitistö kohti Lakjärveä ja Pukkipaloa. Tää on nyt vähän huonosti merkitty, kun täällä on kaatunut nämä viitat. Ne on kyllä tässä maassa, mutta niitä ei välttämättä siitä huomaa. Joo, mutta tästä nyt sitten jatketaan vielä muutama 100 metriä, niin päästään Särkijärven rantaan. Lisää kaatuneita viittoja. Ei taida olla kovin kovas käydössä nämä paikat täällä. Siellä näkyy Särkijärvi. Tännekin pääsisi siis autolla, että tämä reiti voisi tehdä myös toiseen suuntaan. Mutta päädyin sitten tekemään kuitenkin tässä järjestyksessä. Jos haluaa tehdä lyhyemmän päiväretken, niin toi Soikeroisten ja Takalevon kirkon välinen osuus on se hieno osuus. Että senhän voi sitten pelkästään mennä ja jättää nämä tylsät autotienpätkät väliin. Mutta mä halusin nyt nähdä tämän järven. Siitä on useampi vuosi, kun mä olin täällä edellisen kerran, niin tälläkin on kiva välillä käydä. Tässä on tää päivälaavu. Tää nyt ei ole mikään kauhean hemasevan näköinen paikka, mutta siitä on hieno näköala tonne järvelle kyllä. Tonne luodolle voisi mennä tietysti tauolle, jos sinne pääsee kuivana, mennään katsomaan. Siitä on Jano Jussi loikkinut. Kivan näköistä, kun on selvästi erottuvat aika tuoreet jäljet.
ottais yhden voileivän nyt, niin ei tule liian nälkä tossa takaisin kävellessä. Toisen sitten tuossa kahvin kanssa lopuksi. Täällä on aika keväisen lämmintä. Aurinko lämmittää oikein, vaikka tuossa on tommonen ohut pilviverho, niin jopa sen läpi tälleen jo maaliskuussa. Ei yhtään kaipaa nyt taukovaatetta, pikemminkin voisi vähän vähentää. Ainakin tossa kun lähtee kävelemään, niin voisi vähän keventää ja lisätä sitten taas, jos tarvii. Mä googlasin vähän mitä tuosta Takalevon kirkosta sanotaan, niin se on ollut kirkollisten esineiden piilopaikkana isovihan aikana ja uskonnollisessa käytössä, että kyllä se kuitenkin oli jonkunlainen kristillinen kirkko sitten, vaikka nyt ei ehkä ihan virallisesti semmoiseksi vihitty. Vielä on jäätä, mutta pian se sulaa. On luvattu 10 astetta tonne viikonlopuksi ja auringonpaistetta. Selvisin kuivana maihin. Tähän voisi kyllä tulla joskus yöpymäänkin. Tässä on aika tasasta maastoa, että tänne saisi teltan. Vaikka täällä ei mitään siis nukkumalaavua ole, vaan näistä on tuollainen päivälaavu. Ja tuolla näkyy olevan myöskin puusee. Eli täällä on fasiliteetit kunnossa. Ja jos ei tuohon ihan pihaan viitti mennä yöpymään, niin täällä metsän puolellakin saattaa löytyä tasaisia kohtia. Oli vasta 3. merkintä vieraskirjaan tänä vuonna. Ei tunnu olevan ruuhkaa täällä. Nyt kun mä tulin takaisinpäin, niin mä huomasin, että tässä on tää ampuma-alueen kulma merkitty tämmöisellä paalulla. En mä olisi kyllä tajunnut noista merkeistä, että kyseessä on ampuma-alue. Ilmeisesti siellä ei kuitenkaan ole liikkuminen kiellettynä niin kuin yleisesti, mutta kuin sitten tietyssä osassa sitä aluetta. Muuten se olisi merkitty eri tavalla. No niin, nyt tultiin takaisin tähän Soikeroisten parkkipaikalle ja tästä jatketaan tuonne Pirukirkon suuntaan semmoinen vajaa kilometri, niin sieltä löytyy Soikeroisten laavu. Polttopuut on näköjään loppu. Onneksi mä otin muutaman puun mukaan. Ja täällä on kyllä kuivia kuusenrisuja, mitä voi varmaan hyödyntää. Jaha, siellä on yksi puu, mikä on puoliksi palamatta, niin saadaan siitä vähän alkua kanssa. Vähän näitä kuusenoksia, katsotaan. Nämä on vähän kosteita, mutta vaan pinnalta. Jos ne tuolla vähän pois lisää lämpöä, niin se olisi hyvä. Tässä oikeastaan
Toi kahvi nyt tulisi varmaan aika nopeasti, mutta vois vähän ruokkia sitä tulta lisää ja kahvia odotella se käydä tuossa kalliolla. Katsomassa miltä tässä takana näyttää. Kovin pitkään en tuota tulta voi antaa tuossa palaa, koska mulla on enää vaan tämä puu nyt omia puita jäljellä. Laitetaan vielä nämä puut tähän, niin se pysyy yllä. Joo, täällä on nimittäin nyt tämmöistä hienoa sammaloitunutta kallioa. Tää on aika mäkistä maastoa, tää Pirun kirkon patikan eteläosa, mikä tästä lähtee tonne pohjoiseen. Ja myöskin tämä jonkinlainen luontopolku, mikä tässä kulkee tässä lähikallioilla. Todella kivan näköisiä tämmöisiä kivimuodostelmia, kumpareita. Tänne voisi kuivalla ilmalla tulla piknikille tänne ylös, mutta nyt on vähän märkää maastoa. Ihan komeen näköinen kelokin tosta löytyy. Tästä jatkuu tuo Pirun kirkon patikka ylös ja alas kallioita. Mä oon tämän pätkän mennyt joskus 4 vuotta sitten. Siitä on pari vanhempaa videoa tältä alueelta. Täällä saa hyvää porrastreeniä, kun täällä menee edestakaisin näitä kiviä ylös ja alas. Tässä olisi hyvä näköinen telttapaikka, jos tänne tulisi yöksi. Tää on ihan 50 metrin päästä laavusta. Aika tasainen ja silleen. Se varsinainen reitti ei mene tästä läpi nimittäin, vaan se kiertää tuolta laavun takaa. Nyt ei tullut poroja. Onnistuin tällä kertaa. Maltoin odottaa, että laskeutuu. Joo, nyt on taas yksi hieno kuhankuonon pätkä kuljettu läpi. Tämähän on valtava reitistö, tätä oikein ajattelee. Onko joku teistä katsojista kulkenut kaikki kuhankuonon reitit läpi? Myös nämä yhdysreitit. Mulla ei ole enää kovin paljon jäljellä, että mä oon kulkenut ne kaikki ja vieläpä kameran kanssa. Muutama pätkä on kulkematta, mutta nyt on taas yksi kurottu tässä umpeen. Ja tosiaan nämä yhdysreitit, jotka on nimettömiä ja vähemmän tunnettuja, niin ne ei välttämättä ole yhtään sen huonompia maisemallisesti kuin semmoiset brändätyt reitit. Ja niitä kannattaa yhtä lailla kulkea, ja varsinkin jos haluaa olla rauhassa eikä mennä sinne, mihin kaikki muutkin menee. Se on mulla tässä aina vähän niin kuin missio. Tämä Soikeroinen on yksi hienoimpia laavuja täällä päin. Täällä pitäisi käydä useamminkin. Kaunista tämmöistä kuusikkoa ja sammalikkoa. Ja tosiaan 2 suuntaan tästä pääsee merkittyä reittiä pitkin. Ja muitakin omia kävelyitä, noita metsäautoteita pitkin voi tehdä. Nekin on mun mielestä ihan kivoja. Olipa taas tosi kiva reissu.
pienellä alueella taas kaikenlaista luontoa. Järveä ja metsää ja kivimuodostelmaa ja laavuja. Kiva, että olit mukana tällä retkellä. Seuraa kanavaa jatkossakin, jos haluat pysyä kärryllä, missä mä liikun. Kaikkea hyvää sulle ja nähdään taas seuraavassa videossa.